kaikille. Mä lähden hakemaan mun siskoa Tarasta. Hattu laitettu. Ja nyt tietty hetki. Koska mun mamma ei sano. Timantteja. Tuolla valossa näkyy paremmin nämä mun vaatteet. No niin, nyt mä lähden sinne mamman kanssa. Hui. Tuolla on vähän pimeitä. Tuolla ulkona on aika pimeitä täällä, mutta ei täällä tule maailman. Nyt sun meitä YouTubeen, sun ääni kuuluu. Mikä sulla tuon on? Mä otan pihalle. Oho, mun mamma näkyy. No ihan sama. Mä näytän teille kärrynpyörän. Tää voi mennä vähän pappasamaksi. Tässä mitä? No, mä oon nyt täällä. Aha. Kato mitä mun äiti, minä ja mun systeri laitettiin tohon. Me laitettiin tommonen. Tohon noin. Koska me tehtiin se sellaisella niinku, kun meillä oli tollasia. Koska tossa oli ennen sellasia toi ruohoja, niin sitten me otettiin ne siitä pois ja laitettiin noin tilalle. Tuossa on kallio. Kerran mä näin siellä tosi läskin ketun. Tai äiti näki. Ja sitä kannattaa varoa, koska se on niin läski, ettei edes kukaan voi vastustaa. Tuolla on meidän koti. Tai parastisi. Ja niinku... Mä haluaisin videoehdotuksia sitten. Että niinku mä tykkään tehdä kaikkia haasteita tollasia. Smoothie-haasteita, niin mä voin tehdä mun siskon kanssa. Joskus mä voin tehdä mun kavereittenkin kanssa videoita. Ja mun serkkujen kanssa myös tehdä videoita. Alhaat päin minä näytän täältä. Alhaat päin minä näytän täältä. Ja mun hopus lukee like. Mun pitää jättää äitin perään. Eli vaan mun videoehdotuksia. Mä tykkään niinku tehdä smoothie-hassia ja kaikkea tollaista. Ja mä tykkään myös niinku kaikista sellaisista niinku hauskoista jutuista tällaisista. Mun kaveritkin voi tulla tähän YouTubeen siitä videoihin, jos ne haluu, mut jotkut ei välttämättä haluu. Et pyytäkää sit sinne niitä videoehdotuksia. Taidan lopettaa tän videon nyt tähän. Okei, en taidakaan. Ei kun taidanpas.
Moikka!